Kuvaako se nyt ollenkaan sitten? Kyllä se vissiin kuvaa. No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden videon pari taas täällä vaihteeksi. Olin pari päivää Tukholmassa tässä näin ja nyt palasin just hetki sitten ja on aika väsynyt, se näkee naamasta varmastikin ja hiuksistakin ja finneistä näkyy ruokavalio. Mut mä lupaan huomenna, ja musta eteenpäin myös on terveellisemmin. Mutta ei kuitenkin vielä se päivä, vaan tänään me testataan karkkipizzaa, eli tämän näköinen paketti on mulla tässä käsissä. Miksi karkkipizza? No tää näytti mielenkiintoiselta, en tiedä yhtään onko tää hyvää vai pahaa. Karkeista tehty pizza, niin kun tässä on vaan karkkeja, mut pizzan muodossa. Niin kokeillaan millaista tää on. Ja jos tää ei vielä riitä, niin mulla on myöskin varoiksi tämmönen karkkihampurilainen tässä. Myöskin en tiedä avaako tätä tänään vai en, riippuu että niin kun mikä on fiilis tän pizzan jälkeen. Mutta jokainen tän videon tykkää saa myöskin pizzan ja tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos oot vielä uus täällä. Ja pakko kerrankin shouttaa mun IG:tä, nimittäin mun Instagram on snipuksi.ig, linkki on videon kuvauksessa. Jos sua kiinnostaa nähdä mun esimerkiksi kuva mun tyttöystävästä ja tälleen, niin tsekkaa se nyt. Mä upasin uuden kuvan vähän aikaa sitten. Mun eka kuva oikeesti melkein vuoteen. Se tulee kohta myöskin toinenkin kuva, joten harvesterkkoa tarjolla, joten ota se haltuun. Jos yhtään kiinnostaa, niin älä sit ota sitä haltuun. Ja myöskin mun pelikanava on linkki videon kuvauksessa nyt kuitenkin. Mä otan kaksi kameraa. Oo, huikea panostus. Toinen kuva näyttää tätä pöytää, toinen mun naamaa. Ja ei muuta kuin unboxataan tää karkki. Se kuten näyttää vielä sinetissään, että on niinku täysin avaamaton. Avaamatta setti, mutta ei enää kauaa, koska täältä lähtee teippi auki ja katsotaan minkä näköistä. Vai olisiko maistanut aikaisemmin, pistä myös kommentteihin, onks tää hyvä karkkipizza vai onks tää ihan roskaa, koska kiinnostaa myöskin kuulla teidän MP. Siis tää laatikko on kyllähän siisti pakko, mutta tää on niinku oikea pizzalaatikko. Toki aika pienen pizzan laatikko. Tässä on grammoja, 435 grammaa. Ja jos tän koko pizza meinaa syödä, tässä on kaloreita 1409,4 kilokaloria, mikä on aika paljon. Näin niinku tavallaan pieneksi pizzaksi, niin se on kyllä niinku aika paljon kaloreita pakko myöntää. Tavataan tää kuitenkin nyt tästä näin, ja kuten näet, tää on vielä tässä jossain muovikäärössä. Ja täältä tää näyttää sitä koko komeudessaan, ja pakko sanoa, että en mä kyllä tästä kovinkaan herkullisen näköinen silleen loppujen lopuksi. Siis tässä on ihan jes karkkeja, mut en mä tiedä. Katsotaan, onks tää hitti vai huti. Eli lähetään laatikko tonne noin, ja lähetään unboxaamaan tästä. Otetaan muovitekana pois, ai että, siitä se lähtee avautumaan, ja avot. Sieltä, tässä meillä on karkkipizza, kuten näette, se on pieni tavallaan niinku lautanen tämän näköinen tossa alla, mistä näette myöskin mun kuvausvalo ja kamera, se heijastuu tosta noin. Ja sit tässä itse pizzassa on keskellä tommonen kananmuna, mä en tiedä mikä sen pointti on. Ympärityt tollasilla onks jotain banaanikarkkeja tyyliin, tää on vähän niinku se pohja. Sit tässä on jotain nallekarkkeja ja ihan kaikkia muitakin, tosi tämmönen. En mä tiedä, miksi tätä oikein kutsuisi. Tää voi olla jopa hittikin. Kokeillaan. Ja näin pikkuhiljaa tää lähtee tästä avautumaan ja kun haistelee tätä pizzaa, niin tai no, pizzaa ja pizzaa. Siitä kyllä ihan pizzafiilis tulee, mutta siis kun tätä haistaa, niin tämmönen tosi vähän niinku marjaisa tuoksu, kun tässä on niinku marjakarkkeja, mutta todella todella keinotekoinen tuoksu samaan aikaan, että niinku ei tää miltään oikeata marjolta tuoksu, eikä tästä tule kyllä pizza mieleen yhtä, on heitä jotain niinku muotoja tää niinku ideana. Mutta nyt herääkin kysymys, miten tätä oikein syödään, kun tää pohja ei kuitenkaan syötävää, niin tästä vaan niinku suuta kohti vai mikä tässä on homman nimi, koska tai sitä mitään kunnon slice, tätä mikä leikattu valmiiksi, että on vähän epäkäytännöllinen juttu. Mut pelkät täytteet. Otetaan tästä nyt pari haukkua ainakin. Noin. Siitä siitä vaan naama täyttöön ja kunnon mässytykset tulille. Älkää puhuko ruokasuussa. Älkää ottako musta mallia. Älkää te puhuko ruokasuussa, jouko. Mut tästä lähti kuitenkin ekat maistelit karkkipizzaa ja mitä tästä voi sanoa, niin tää maistuu karkille. Karkkipizza maistuu karkille. Että täällä oli hintaa vissiin josko ollut joku, mitä se olisi euroissa? Olisiko ollut 6,50 tai 7 euroa, jotain vastaavaa kuitenkin, että yli 5 alle 10 kuitenkin. Ja onko tää nyt sitten niin kuin parasta karkkia, mitä saa yli 5 eurolla, niin en mä tiedä, onko tää kovinkaan niinku laadukkaita karkkia välttämättä, mutta toisaalta tässä tulee hinta muun muassa tälle laatikolle. Tuohon aika söpö pakko myöntää, tää on niinku oikein tämmönen kunnon pahvinen pizzalaatikko. Ei oo mikään niinku feikki boksi, että tässä aidointa on tää itse laatikko mun mielestä. Katsotaan tätä kokonaisuutta, niin tai se mitä mun lempikarkkia ehkä ole, mutta otan tää kananmuna tästä nyt kuitenkin, koska se on niinku tän koko pizzan kruunu. Siellä keskellä yksi vaivainen kananmunakarkki, tämmönen munakas, joten
sinne ja... Tää on ihan perus semmonen kananmunakarkki, mitä varmaan jokainen on maistanut joskus jossain valmis sekoituspussista jossain vastaavassa, että niinku... No, tässä on yhden tällaisen, mut mitä täällä on tota noin, niin täällä jossain pohjalla on tällaisia... Mitä näitä on niinku tarkoitus olla? Tää on niinku tämmönen... Vähän niinku tämmönen pohjalevy periaatteessa, tai tässä on jotain niinku, olisiko jotain ns. Tomaattikastiketta ehkä, ei mitään oikeeta tomaattikastiketta, tässä niinku karkki, mut siis... Täällä on niinku pohjalla paljon tällaisia. Pistän tätä pizza vähän tota noin, niin hajotan tätä, koska tutkailen vähän, mitä kaikkea täältä löytyy. Nämä on ihan hyviä karkkeja musta yleisesti tällaiset, missä on kahta eri väriä. Ja kuten jo sanoinkin, tässä on näitä banaanikarkkeja aika paljon niinku täällä ympärillä. Ja sit löytyy myöskin tämmösiä pikkusia marjakarkkeja eri väreissä. Ja nämä on ihan semmosia peruskarkkeja, mutta kyllä ne menee. Mutta mua kiinnostaa ennen kaikkea se, että niinku, miltä tää mahtaa maistua. Nimittäin kaikki muut karkit tässä pizzassa on mulle jo valmiiksi tuttuja, mutta tää kapistus tässä näin, mulle täysin entuudestaan vieras karkki. Niin mitä tää oikein maistuukaan sitten, niin kokeillaan seuraavaksi. Elikkä ei muuta kuin kippissä kulaus, se on elämän munaus. Okei, tosi semmonen niinku tota noin, niin, tavallaan maukas karkki siis niinku, ainakin makua riittää. Mut miltä tää niinku oikeastaan maistuu, niin mä en osaa sanoa tarkalleen. Tää on ihan semmonen, tietenkin kun on niinku monien makuja yhdessä, semmonen niinku kaikki maut sieltä täältä, sokeria, kanelia, suolaa, pullaa, hullaa, vullaa. Ja tää on vähän sen tyyppinen karkki, että tota noin niin, mä maistan tässä oikeastaan mitään niinku tiettyä juttua. Mutta tämmösenä pizzan pohjana, niin tää on kyllä ihan suht hyvä karkki, että niinku... Ehdottomasti tämän pizzan niinku tota noin tähti tota noin karkkeja, ainakin mun mielestä. Nää banaanit tässä ympärillä, mä tykkään kyllä banaaneista oikeesti, mutta... Nää banaanikarkit, nää on vähän semmosia... Ei mun omia lemppareita, ihan söpö ja hauska idea, mut mä otan noin karkit ja mitä mun lemppareita kuitenkaan. Että vähän tämmösiä, tuo niinku semmonen halppis fiilis, että suhteessa hintaansa... Niin ei mitään kovin laadukasta karkkia välttämättä, mutta ideana kiva, että semmonen, sanotaan 3/5, en oo mikään kunnon arvostelija, mutta heitän 3/5 arvosana kuitenkin, että niinku, ei tää mikään täysin huono, esim. Nää niinku palautumaiset hyviä, ja tässä on muitakin hyviä karkkeja, mut ei tää niinku semmonen, tää ei oo niinku mun makuun ihan semmonen niinku älyttömän hyvä kuitenkaan. Mut tähän loppuun vielä otetaan meidän toinen boksi, elikkä karkki hampurilainen. Ja tästä löytyy sitten muun muassa tuonne karkkisalaattia, löytyy tota tommosta sämpylää, tai no sämpylää ja mitä kaikkea muuta. Tää on tämmöisessä pienessä tota noin niin muovikelmussa, avataan se tosta nopeeta, tai no mikään ei oo tämmönen nopeeta kuin meitsi hoitaa, mutta noin se lähti siitä kuitenkin. Ja sitten tsekataan, että mitä tää boksi on oikein syönyt. Ja sieltähän löytyy tämän näköinen ihan söpö otus, pakko sanoa. Tää oli vähän halvempi, tää oli joku, olisiko joku 3 vai 4 euroa suunnin piirtein, että niin kun noin puolet pizzan hinnasta. Toista on myöskin pienempi, joten voi myöskin olettaa. Grammoja tässä on, jos jotain kiinnostaa, 130 grammaa. Elikkä reilusti pienempi kuin toi pizza, 3 kertaa pienempi, itse asiassa yli 3 kertaakin. Mutta tästä lähtee kuitenkin muovit päältä pois, ja ase ei pysy oikein kasassa. No tolleen se pysyy, tässä on niinku, tää ei oo syötävää, tää on tämmönen niinku tämmönen pahviosuus. Sitten tässä on tätä sämpylää, elikkä tässä on 6 tämmöstä karkkipalasta. Sieltä löytyy perus tota noin varmaan majoneesit, tomaatit, kurkut ja on tässä joku pihvikin vissiin, tai pihvi olemassa. Ja tuota katsoin pieni sämpylän palana ja testataan, että tota noin niin... Miltä karkkisämpylä oikein maistuukaan sitten, ja... Tää on se niin perusmaku. Tää on niin semmonen peruskarkki, semmonen... Tiettekö, kun on jossain kanttiinissa, jalkapalloturnauksessa semmonen karkkisekoitus, mitkä on vähän halpoja karkkeja, niin tää maistuu niinku niiltä tyyliin, et semmonen... Kyllä tätä syö, ei tää niinku pahaa ole, mutta vähän ehkä turhan tämmöstä niinku... Turhan tämmöstä perussettiä, eli sämpylät oli tässä, 6 palaa näitä. Ei ehkä paras osuus. Sitten meillä on edessä tämmönen tomaattiviipale. Kattokaa, tää on aika söpö. Jos näkyy tarkemmin, niin siinä on niinku tossa tomaattikuvioa oikeet niinku yksityiskohtia, mitä mä arvostan näissä karkeissa. Mut onko tänne edes hyvä tää tomaattikarkki sitten? Ihan erilainen maku. Ihan erilainen kuin mitä tää sämpylä oli. Paljon parempi. No joo. Se alku oli jotenkin parempi. Mut ihan solidi tomaatti. Tomaattikarkki. Mitä mä teen elämällä? Mä ostan tomaattikarkkeja. Otetaan vielä pari haukkua, eli otetaan sitten... Täällä on pihvin palasia, eli tämmöstä kola... Itse asiassa
Mä haukkasin mut tätä kokonaan tätä hampurilaista, mutta kun ei sitä oikein pysty, kun niin kun se hajoo käsin, se on niin kun tämmönen palanen tässä näin. Mitä täytyy syödä kokonaan? Otetaan yksi haukku sille, että tässä on kaikkia. Elikkä pihviä, sämpylää, jotain muuta soossia, kurkkua ja kaikki suuhun. Kaikkia tosta suuhun vaan. En mä oikein tiedä. Mitä mä teen elämälläni ja miltä tää ees maistuu? Tää on tämmönen niin kuin yksi makujen sekasotku. Et siihen on kyllä syynsä, että miksi yleensä ei karkilla korvata ruokaa, koska siis ei tää vaan toimi. Karkkihampurilainen, taas kerran söpöydestä saa pisteet. Oli kivan näköinen setti kokonaisuudessaan. Oli vähän tomaattikarkkia ja kaikkea, mut kun puhutaan sitä mausta, sen karkin mausta, niin tota... En mä kyllä liikaa syty, mä oon rehellinen, mä... En oikein tykännyt tästä karkkihampurasta ihan liikaa, että tota noin niin. Tämä oli myös maku se pizza. Kiva idea, siis ideana on oikeesti kivoja, niinku siistin näköisiä tälleen. Mutta tota noin, saat thumbnail-matskua sun muuta, mutta se karkkien laatu näissä hampareissa ja pizzoissa, niin se on semmoista aika keskinkertaista. Tässä on 2.5/5, koska tässä ei ollut mitään musta hyvin oikein niinku spessua. Tässä pizzassa oli kuin näitä, mä tykkäsin näistä oikeesti tosi paljon. Nää oli hyviä karkkeja, plus nää on kivoja. No tässä on kyllä näitä kanssa, että hampurilaisessa, mutta siis kuitenkin tämä hamppari oli, no se on kyllä halvempi, että sit plussaa, että niin kuin vähemmän tosi rahaa siihen kuin tähän pizzaan, mutta kokonaisuudessa se meni kuitenkin jotenkin niin kuin heikompi, vaan että ei nää kyllä niin kuin oikein lähde maan puolesta. Ei siinä mitään salaatin viipale, kyllä oikein salaatti on parempaa hampparissa kuin tällainen ehdottomasti joka ikinen päivä. Mutta jokainen tämän videon tykkää saa 1 000 000 euroa ja tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti, se ois moroa.